No niin, se on taas jälleen kerran lämpimästi tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Se on lämmin päivä tulossa, kesäkuun 12. 2022, sunnuntai. Edessä 200 brevetti. Ja tällä kertaa mukaan on lähdössä ajokaveriksi Jarno. Hän tuossa mulle äsken soitteli, että hän on tuossa Puksunshellillä 10 minuutin sisällä ja sinne minäkin on matkalla. Otamme leimat korttiin ja lähdemme ajamaan tätä reittiä. Lähtö on Pukimäishellillä. Eka kontrolli Pornaisissa. Seuraava kontrolli Järvelässä ja kolmas Hyvinkäällä. Ja maali niin ikään Puksunshellillä. Se on huomenta. Huomenta. Sitten oli Hyvinkää ABC 154. Oho, saat toisen. Mulla on aina 2 varalta. Ei saa brevetin ajaminen, kato kynästä jäädä kiinni. 8.6.22 sanoo meidän tämä leima, mutta onneksi tänään on täällä 2 virallista todistajaa, riippumatonta sellaista paikalla, joka sanoo, että se on todella muuten 12. päivä. Joo, tätä vuotta. Joo, jota nyt elämme. Kello löi 8.41, joka on tämän meidän tapahtumamme virallinen starttiaika tästä Puksunshelliltä. Ja sitten mennäänkin tuttua reittiä, jota aina poistuu Helsingistä itään päin, sinne päin lähtiessä näillä reissuilla. Kireimmät vaihteet vaan, me saavutaan Pornaisiin. Mä oon 60 saanut tässä ja velipoika sai 64. Tosin kun ei kiirettä mihinkään, niin ei vihti ketjut kirjeellä lähteä vetähän. Loppuu välitys kesken jo tässä vaiheessa. Mulla on raskain vaihde. Tyhjää pyörii. 55 nopeutta. Jarno menee vähän lujempaa. No 58. Viiessä 8 kävi. Vauhdikas saapuminen kontrollipaikkakunnan taajamaan. No niin mä kattelin, mulla oli 5.8. Loppuvälitys jo kesken. Tässä olisi pitänyt heti alkuun alkaa pyöräilijän ketjukirjeellä, jos olisi halunnut samoihin nopeuksiin päästä.
Mulla on 6-7 ennätys, mitä tällä on menty. Se on jo jännittävä vauhti. Ensimmäinen etappi reissusta on takana. Jotakin merkintää napataan kortteihin. Ostetaan vähän evästä ja hieman taukoillaan ja sitten matka saa jatkua. Jos oli 8:41, nyt on 10:56, niin se on 2 tuntia ja vartti. Joo. Matkaa taitettu. No se menee niinku sitä 20 vähän paremmin puolen keskaria, niin Joo. Teikäläinen pyysi leiman, minä otin pannaani tarran. Ja sait allekirjoituksenkin. No komia homma. Joo. Täällä on sentään hei puntari saa tämä päivämäärä oikein. Jotain positiivista. Kyllä. Oliko sulla niin paljon evästä, että sä vuorokauden pärjäät? Joo. Sulla on 2 isoa banaania tuolla, 3 pussia, sitten omaa riidarin nestetysmaltosekoitusta ja 1 pussi proteiinisekoitusta ja käsypähkinää ja rusinoita ja Okei. Tämä on reissu eka pannaani. 3 viikkoa sitten se oli hauska, kun sitä brevettikortista pystyy kahtomaan niiden tarrojen perusteella, että missä vaiheessa pannaani vaihtui satsumaan. nyt rupes banaani tuntuu jo pahalta. Niin hyviäkö nämä onkin, niin sillä reissulla tuli niin sanotusti limitti vastaan. Vähän tulee hiilaria siinä on jonkun verran ja sitten se oli just natriumia ja magnesiumia. Joo. Ja sitten ihan puhasta kunnon vanhaa mautoa. Kuulostaa niin kemialta, että minä olen tyytynyt näihin kaupan juissimehuihin ja valkoisiin jauheisiin. Ja siihen malliin jatkuu matkamme Pornaisten kontrollilta. Noin, kello on tässä kohti 11:16. Semmonen, mitä se reilu vartti siinä viihdytti. Niin siinäkö on antiikkiset liikennevalot? Joo. Komia. Hieroa kato hartilla kivasti. Joo. Siis mä kehuin sulle, että mä olin tästä sen metsäautotieosuuden blokannut pois, mutta näköjään sitten reittisuunnittelijalla on käynyt tämmönen, miten mä tämän tituleeraisin, ei ole epäonnistuminen, tämä on elämys. Niin. Nyt on kuitenkin kuiva keli. Tästä on muuten kerran mennyt moottori. Joo, vahingossa muistin.
Joo. No ei se mitään. Katorskini kestää nämä onneksi. Joo, Jarno kertoili, että tämä on moottoripyöräreissulta tuttu tie. Sitten kun tuosta sivutielle katsottiin, niin sieltä 3 motoristia tulee moottorikäyttöisillä pärröillään kohta meidän ohi. Täällä on muutkin nautiskelemassa kauniista maaseututeistä. Mikäs siinä? Kyllähän täällä kelepaa ajella. Pyörälläkö pyörällä? Ja hiekkapöllyvääkö täällä tullaan ralehilla perässä. Motoristit oli vähän sen näköisiä, niin kuin nekin olisi kahtellut, että mihin täällä oikein piti ajaa. Ja onneksi katsottiin tuota karttaa tässä, kun meidän olisi pitänyt vissiin kääntyä sille tielle, mistä motoristit tuli. Eli nyt jälki menisi tuonne. Joo. Me ollaan täällä. Joo. Eihän siinä sakkolenkki. Eli kilometri takaisin ja Vasuriin Koukun tietä. Kato nyt totakin mökkiä, niin siis ihan oikeesti keskellä ei yhtään mitään. Niin. Ajattelin, jos me ei oltaisi tultu tänne, me oltaisiin nähty tuota mökkiä keskellä ei mitään. Niin. Lähdetäänkö Urban Exploraamaan? No. Loppuu se revetöinti. Vintakevelo Urbaneksi. Aivan parasta. Kello on 13.55. 13.55. Kyllä. Aika lailla 3 tuntia ja... Kyllä. Niin on 56 eli tuo. Niin. Joo. Aika kellon tarkkaa työtä tehdä. Näinpä. Kortinleimaustaktiikka on ihan vapaa-valintainen, miten sen tykkää tehdä. Minä olen tykästynyt näihin tarroihin. Kaveri on pyytänyt allekirjoituksia ja leimoja. Käy se niinkin. Voi vertailla bannaanien kilohintoja kaupoittain. Taas mä sain leimaa. Saiko? Tää on mun mielestä ihan hemmetin hyvä. Bonus saamatta. Mulla ihan kohittikin tässä, mutta tää on mun mielestä ihan päällikkö. Saamatta. Ai hyvä, tässä on vähän protskuu seassa. Mm. Niin tässäkin täällä on niin paljon kanaa, kun että kotkotus käy. Joo. Haluaako ammattimies antaa työnäytteen? Laitetaan. Siitä ensin hiota moskat pois. Karhennetaan vähän pintaa, että tarra tarttuu. Noin. Siitä liimat. Tätä lämmöllä se kuivuu aika nopeasti. Joo. Arvaanpa tulee laitettua paikkasarjaa renkaan päälle. No mutta se on viisautta siinä vaiheessa, kun tuommoinen skraidu on. Oh. Sen mä nyt tiedän, että tämä Katorskini on vissiin nyt 3. tai 4. Ei kun 3. kesää tämä vissiin on nyt ja alkaa olleen sillä kilometrit ajettuna. Kyllä. Sekö saa siihen jäädä semmosena? Outellaan, että se otetaan sen muovi pois. Niin.
Aurinko paistaa mukavasti ja samaan aikaan pilvi heittää vettä niskaan. Satoi tai paistoi. Pääsimme kuitenkin pienemmille teille pois tuolta 54 varresta. Nyt kun otin puheeksi, niin lakkasi satamasta. Tässä aina olla ihan hiljaa. Niin. Kerran mä sanoin, että sattais Helsinkiin asti ja sitten satoi Helsinkiin asti. Matka oli vielä yli 130 kilometriä. Parhaat gravelit vasta edessä silloin. Ohitimme äsken Hausjärven. Hausjärven keskustan läheltä lähdettiin sitten Kallion tietä seuraamaan. Tätä ajellaan 6 kilometriä, jonka jälkeen edellisvuoden vastaavan reitin tapaan käännös oikealle ja pääsemme kiipeämään Salpausselkää. Tässä vaiheessa kilometrejä on 127 mun mittarissa. Sisältää vähän tällaista sakkoseikkailua tuolla metsäautoteillä vähän ennen Järvelää. Pyörä on ollut liikkeellä 5 tuntia 38 minuuttia 57 sekuntia. Ajoaikainen keskinopeus 2,53. Kello on nyt 15.23, eli mitä se nyt sitten semmonen 6 tuntia ja onko se joku 42 minuuttia kokonaisaikaa käytetty. Ei kun 7, en mä osaa laskea. Vähän vajaa 7 tuntia. Sikälikö tulkitsin karttaa oikein, tästä lähtee Salpausselkä. Viime vuonna taisi jäädä kiipiämättä tämä nousu polkemalla. Se meni kävelyhommiksi. Mielenkiinnolla odotan kuinka käy tänä vuonna. Tässä on ollut vähän tuulista menoa, mikä on tehnyt vähän matkanteosta työlästä, mutta poljetaan niin pitkälle kuin polkemalla mennä ja ainahan voi kävellä. Katsotaan miten käy. Tähän nyppylään se ei vielä jäänyt. Se oli jyrkkä alku. Sitten jatkuu tämmöisenä loivana nousuna. Pakko pitää nopeutena semmonen 13 kilsaa tunnissa vähintään. Muuten kadenssi käy liian matalaksi. Ai kauhea. Ai. Vielä menee. Ai kauhea. Tuleeko puhas suoritus? Häh? Tuleeko? Puhas suoritus! Yes! Se oli siinä. Oi kauhea. Meni polkemalla. Treenistä se menee. Toi tää reissu korkein syke 175. No ei varmaan mulla ole kaukana siitä ollut. Nyt ton jälkeen niin pieni vasta tulee, nyt on ihan pikku. Joo.
No niin, sitä kruisailtiin läpi Hyvinkään keskustan. Leiman pyytäminen korttiin saa semmosen voi veljet hyvän tuulen reaktion kassatädiltä. Mukava freesi olo kontrollipaussin jälkeen. Huomaa kuinka ruoka ja kahvi alkaa vaikuttaa. Johonkin tänne, minä sen oon ennakkojemmannut. Se on jossain täällä. Siinähän se jo on. Kato mitä mä löysin tuota. Kato, vannaani. Ja kello on 20.55. Kohta maalisa! No niin, nyt varmasti puhutaan viimeisistä 100 metreistä. Aamulla starttailtiin täältä ja nyt illalla päätetään tämä päivän brevettihomma tänne näille nurkille. Tuossa kelloa kattelin, että joku 12,5 tuntia tässä nyt varmaan tulee suorituksen kokonaisajaksi. Eli tunti jäi vielä reserviä käyttöön. Ollaan sillä hissuksiin tultu tätä loppumatkaa. Alkumatkasta vedettiin sen verran reippaasti, että nyt sitten lopussa oli varaa jo vähän löysäilläkin. Ilta-auringon loistessa maaliin. 21.10 näyttää minun kelloni nyt kun stoppaan tähän. No niin Jarno, kiitän ajoseurasta. Kiitoksia vaan. Mä lähden tästä vielä kotioppäin vielä polkaseen. Erityiskiitokset näistä seikkailureiteistä läpi Hyvinkään ja Järvenpäin, että onnistuimme välttämään keskustan liikennevalot. Joo, ja saatiin vähän kilometrejä lisää. Kyllä, plus nämä soratiekilometrit. Joo, aina parhaat. Meikäläisen brevetillä on aina yllätyksiä, kun ennen Järvelää mä päätin, että mä en halua sorateitä sinne, mutta sitten kun käännyttiin sinne, en nyt muista mikä tien nimi oli, mutta kappas soraahan täällä on ja aivan upeat reitit oli. Todella makea. Joo, kyllä. Kyllä kelpaa olla. Kokonaiskuvassa aivan mahtava suoritus. Joo. Joo. Ja miettii kilometrin määrää kumminkin mikä on eettiin, niin Joo. Siirtyminen, sinä saat semmosen 300 tästä lähes tulukoon. Kyllä se enemmänkin. Niin joo. Ei se Kyllä. huono, tää on tämmönen kevyt iltapäivän reeni tää. Näinpä. Joo, ja nyt hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä katselit tämän videon. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi ja takkuu varmasti me nähdään seuraavalla kerralla taas jossakin joskus. Ja kiitos kun olit mukana ja heippa! Turvallista matkaa! Kiitoksia! Moi moi!